Tässä ollaan jahtiklubin kanssa lähdössä vähän uistelemaan. Lähdetään kokeilemaan nyt pikkuplaanareita ensimmäistä kertaa. Tarkoitus vetää 6-7 vavalla, että saa nähdä minkälaista siimasotkua tänään tulee. Tässä nyt laitetaan nämä vaaput valmiiksi ja lähdetään sitten vaihtelemaan tarpeen mukaan näitä. Lähdetään ensin kokeilemaan tommosia pintavaapuilla ja sitten laitetaan vähän sivuiksi päälle. Mahdollisesti jos tarvitaan vielä syvemmälle, niin laitetaan vähän painoja lisää. Kato, sehän on ihan hyvän kokoinen. Jos se nyt on se on kyljestä kiinni. Sen takia se vetää niin paljon. No, mut kumminkin vetää vaapuilla. Vähän kuotasti vaihtaa. Oli siellä ensimmäinen siimasotku. Se on varmaan aika hyvä siima. Vielä vavassakin taitaa olla jo kala kiinni, mutta nyt ei pääse kelaamaan täältä oikein. Kaari rupesi tästä ottamaan jo ensimmäisiä vapuja sivuutusta noin. Siellä saattaa olla yhdessä toisessakin kala kiinni, koska planaria ei enää ollenkaan. Se olisi suotava. Tää ei oo vielä ollut kertaakaan vedessä. No niin, tässä nyt on 7 vapaa vedessä ja plaanarit tulee hyvin tulee perässä siellä, että nyt ei oo siimasotkuukaan vähän aikaa ollut. Helpotti tilannetta, kun kuski vaihtui tässä näin. No, tuli parempi kuski, niin tästä rupesi tapahtumaan. Kiva rentoutua tämmösen rentouttavan aamun jälkeen. Ottaa vähän chillaa tässä näin ja katsoa kun uistimet tekee töitä. Kato, siellä läpättää aika paljon. Pitäisikö katsoa se, olisiko se kala? No kun on iso vaappu, niin tulee isoja kaloja. Ei vitsi. Viikosta Uudessa kaupungissa kertoo 31-vuotisia Voihan kiiski sen. Kertaa johtava klarinetisti Harri Mäki. Vuotta nuorempi. Tänään olisi voinut laittaa johonkin, olisi ollut raks. 30-vuotisjuhlafestivaalin oppana taisi nyt viihdettiin. Meillä muistus. Ahven tuli. No niin, se oli ahven vaappu näköjään. Oh. Joo, no niin. Kissalle kalaa.